silloin, kun installi oli vielä osittain kesken. Aijaa, tutorial. Pystynyt oikein muuta pelaamaankaan. Kun avaa ton valikon, niin siinä heti ekanasta playtossa ihan alkuvana, kun se toi playtutorial. Mut se oli käytännössä kyllä sitä, että lähet vaan pelaamaan sitä kampanjaa sooluna silleen, että saanut välillä antaa jonkun viestiikkunan, niin se ei ollut ehkä niinku sitä lyhimmästä ja ytimekkäimmästä päästä. Onks tää turvallista ampumartaa käyttäytymistä, jos mä menen tänne hakkaamaan näitä kirveellä samalla kun te ammutte? Joo, tottakai. Kestää hetki ennen kuin oppii tässä ohjaimella tähtää. Mä oon tässä ehkä tämmönen ihan pieni kiinni. Sä ammuit mut. Tässä sitä vastuullista toimintaa oli. Mä voin Ravin turretella. Eli tässä oli friendly fire. Mitä te ette... Miten kukaan teistä ei rankassu mua, kun mä menin kirveen kanssa hakkaamaan tätä nukkeja? Niin testata edes minkälainen ase, että mä viidakko vetsiä. Ei minä kuolenkin niin. Näköjään rynnäkkökiväärit tekee taas ihan nukkasta vahinkoa. Vähän verit kyllä. Tää on hieno! This is Johnny Knoxville and this is shooting range. With hard bullets. Arm and probably. Yeah! Sori! Miks sä juoksit eteen? Joo, mä tulin tahallani. No siis, jos me nyt tähän Jackass-meininkiin lähetään, niin täällä olisi karhurautoja, et haluuks joku astua tämmöseen. Joo. Mä voidaan astua. Eiks? Ai, se ei näytä Friendly Fire jostain syystä toimi noissa. Ei näköjään joo. Tässä saa desertiik. Oi, Katja. Tuo on hieno. Se on vaan tosi hidas. Joo, vähän se pitää. No okei, jos tulee zombie suoraan kohti, niin sitten ehkä. No niin, totta kai se tekee ihan jäätävää vahinkoa. Eventually. Kallissa oli sitten hirtetty sille tasolle, että tää ei ollut ihan relevantti huolenaihe. En mä nyt tiedä, kuinka monta laukausta tarvitaan tuhoamaan zombia. Onko se yksi päähän vai? Saa nähdä, miten tää skaalaa. Koska noi osa noissa aseissa on teki aika nukkaista vaurioa. Warhammer Dark Tidea on tässä myöskin pelailu. Siinäkin on liäkin heiti. See you. Chris? Mom. Long time no see. I was beginning to think you weren't coming. No more freebies, Red. You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips. Yeah, I'm done playing soldiers for him. You should be too. Come on, Chris. But don't tell me you're still falling for his BS. Especially after what happened to Jason. What happened to Jason? Look, you know how I feel about Phillips. Varmaan zombi juttuja. But one thing. This is a war. Aina näissä tarinoissa, jos sanotaan, puhutaan vaietui ääneen siitä, että jollekulle tapahtui jotain, niin ei se mitään hyvää voi olla. No, you don't. Okay, we're surviving here. Onks Henksi muuten pelannut Walking Deadia? We've got to fight. We don't need to do anything. Se on äärimmäisen loistava seikkailupeli, kannattaa pelata. Joskus, että pitäisikö itsekin uusiksi.
Me olin Katjan kanssa joskus, oliko se nyt se... Oliko se kolmas kausi se viimeinen? Se jäi. Vaikea sanoa. Joo. Se on hyvä, jos tässä on eri ikäisiä sivuhenkilöitä, niin... Tässä on tämmönen lauantai-kappale Resident Evilin Tyrantista. Hey. Juu. Se on muuten ihan oikeesti Tyrantti. Joo, en ainakaan puuttu ettei se tossa olkapään hyvin selkeässä heikossa kohdassa joku jättiläismäinen. Itestään liikkuva silmä. Don't forget to make a deck that suits your playstyle. Mitäs tää nyt? Tää pikkasen mysteeri, mitä tää dekkisysteemi. No starteri oli meillä näköjään. Joo, mutta mä katoin, että tossa starterissa on noita tommosia geneerisiä health-ammostamiina tyyppisiä. Itse tehdyssä ei päässyt valkkaamaan. En tiedä, otetaan starteri. Home Cooking-lehti täällä pöydällä. Corruption bugs. The birds. Ah joo, tommonen. Tohtori. Joo, että nää ainakin on niinku jotain, mitkä vaikuttaa niinku tähän kenttään. Että täällä jossain on tommonen lintuparvi ja sen hätkäyttäminen spavnaa horden. Mä otin ton, että pitää etsiä niin toi... Musta tuntuu, että noi kaikki on niinku kerralla aktiivisina. Joo. Että toi vaan näyttää niinku, että mitkä... Että... Mitkä siinä on. Niin, mitkä... että se ei oo sun valinnasta enää kiinni. Ah, mä pystyn piikkilankaa käyttää. Phillips is gonna lay an egg when he finds out where we are. Rover 2, this is Hope 1. Do you come? Need all cleaner back at the vaihtaa. Hard copy? Yes sir. Hope 1 out. M4 on. Stack up. I'm ready. Mun kivääri. Tulee oikealta. Tulee... mikä missä toi on? Kattoo ainakin heilu. Täällä löytyy Super 90 haulikko, jos joku haluaa. Baileri.
Don't shoot teammates. Mä oon pahoillani. No välillä, joskus on pakko. Tarkoitus pyhittää keinot. Tulee. Mä ammun tarkkoja kertalaukauksia täällä. Okei, hyvä. Mä ammun epätarkkoja kertalaukauksia. Roolit on jaettu. Kyllä. Onneksi nää osaa ladata nopeesti. Mementos. Täällä on kultaa ja kaikkea muuta kivaa, mitä tietysti zombien apuva... Kuparia. Kyllä, se on perus post-apokalypti, että romumetalli parasta maailmassa. Löytyy ammuskaansa. Ammun zombia mulkkuun. Löin zombia puukolla. Ah, tuolla oli joku vähän spessu. Ammuin sitä sen kaulasäkkiin. Korrekti anatominen termi. Le. Täällä on yksi iso siis sisällä. Joo, niinpä. Aika runsaasti luotoja on täällä. Oletteko valmiita Horde Mode? Horde Mode. Ok. Joo, meni vähän pilsissä ja... Mä voin pistää tota noin niinku piikkilankaa tähän näin. Joo. Aha, okei. Okay. Se pistettiinkin joo, suoraan. Hyvä piikkilanka. Tosi hyvä. Niin, hyvää insinöörityötä. Joo. Solid. Solid. Noniin. Eiköhän... Vinssata. Heivät, no niin. Takat lep. Voisi pikkuhiljaa kelvata taas. Pääsee raidaamaan jonkun lääkekaapin. Olis se kiva. Olisiko, täällä olis pillereitä Katjalle, joka menee ehkä juuri nyt huono. Louis finds the pills. Grabbing pills, grabbing pills. Sieltä tulee ylhäältä, varokaa muuta tätä pudotusta tossa ja sieltä olis tulossa tonne, anteeksi, aika iso kaveri. Iso kaveri oikealla. Iso kaveri taisi räjähtää. Mä oon aika huonossa kunnossa. Löysin bensatynnyri, tai siis bensa... tota voi käyttää inspiroituna aseena. Joo. Kompensaattori löytyy. Tai... Laser tähtäin oli.
mitäs Hanks tekee? Sain jonkun achievementin siitä, että mä menin noin pikaapuut alas haukkaamatta paskaa, mä en tiedä mistä siinä oli kyse. Mitä siellä on? Tyrantti tai vastaava. Sovitaan, että se on tyrantti. Au! Tyrantti on nyt täällä meidän keskuudessa. On joo. Ei oo enää. Me ollaan vähän verissä päin. Aha, joku pelo. Säikäydet ne linnut, mistä me puhuttiin. Hitchcock. Niistä linnuista. Hitchcock mode. Meidän takana on... Takana on zombeja. Don't shoot teammates. Täällä on kolme tyyppiä matalana, että ihan kuin kerkeet. Ei mikään kiire. Ei mikään kiire. Joo, se on vähän akuutti. Mitäs mä revan Mitäs muroja tässä on? Muroja. Jaa. Card activated serial. Tuolla on joku... Joo, ne... Nää oli... Ne linnut. Tyrantti. No niitä on kaksi kappaletta. Mä pidän perus selkääni. Tyrantti taisi vähän niinku räjähtää. Ja niitä on kaksi lisää. No se on aika monta. Muskella tällä haulikolla täältä maasta. Mä huidan tällä pesäpallomailalla maasta. Zombie. Joo. Sitä. Noi on aika ikäviä noi linnut. Mä oon nyt jumissa täällä ja noi linnut on tossa ihan mun edessä. Voihan vittu. Joo. Ja näitä lintuja on aika monta täällä. Mä jäin kiinni. Jumiin. Joo, pystynkää mä tekemään asialle mitään. Mulle tuli japanilainen olo. Tuolla on taas yksi. Sä... Careful, birds. Noita lintuja on kyllä aika rutkasti. On. Mä katson odotella sun aikaa, että päästä siitä. Mä en päätä täältä ilman, että mä avertaan noin. Takaa tulee tyrantti. Ne. Oho, sehän räjähti. Joo, nyt taisi vähän kuin elämät loppua. Ouch.
Ja Henksi juoksee. Ei, siinä on. Safe house, safe house. Missä? Tossa graffiti ylös. Vasemma. Tää no joo. Mä en tiedä mihin suuntaan sä katot, koska mulla on friikani täällä tässä. Mitä tonne äidin luokse pitää mennä? Niin, se äiti, äiti luokse. Se näkyy tuolla ylhäällä. What? Oh shit! Näitä on aika monta. Joo. Ei oikein mennyt hyvin. Joo. Ois ehkä pitänyt vaan mennä niinku näitä hordeja uhmaten nopeita reittiä vaan tonne safe house. Kyllä. Joo, kyllä se vähän helpommalla aikuistasolla kuin veteraanilla, niin. Niin joo, totta, se veteran bonus siis oli. Saatiin vähän, joo. Vähän ekstraa sit. Kuka paljon sit tuli? Aloitetaanko uusi rekruitilla? Joo. Mä voisin ehkä katsoa, että haluaisinko mä nyt tehdä sille mun korttipakalle jotain. Joo, se kannattaa se korttipakka pistää, kun te ootte saanut varmaan pari korttia lisää. Kyllä. Oho. Ilman, koska me oltiinkin niin hyviä äsken herättämään porukkaa henkiä, kun Promppu on meidän äiti. Joo. Joo, ja kun mä oon tiimissä, niin noi reväykset tapahtuu tuplasti nopeammin kuin mitä ne muuten tapahtuisi. Joo. Meillä kaikilla oli vielä jotkut tommoset passiivibonukset. Two draws remaining. Is Velga trying to bring up the elephant in the room? Ehkä jaa, tää jatkuu. Joo. Päästiin tähän näin. Okay. Tuo hyvä spray. Tyrantti alhaalla. Kiipe ylös. Räjähti. Syytti jotain myrkkyä. Nopea tyrantti. Ei kun sylkiä, ja toi nyt onkaan. Oh, broot luutatta. Oliks se halunnut se? Mä en muista mitä ne tekee. Täällä on muuten. Saat seuraavat murot. Okei, kivaa. Muun muassa flashbangia. Mikä bait jar. Iso. Oi. Noni. Tepsi kai siihen flashbang, kokeillaanko? Ai vittu Tepsi. Paras päivä ikinä. Pitäisikö mun ehkä sitten mennä sen taakse?
Rompo Horde tuossa. Joo. Älä tuu pois sieltä. No mä ajattelin, että mä olisin vähän niinku selostasta hakkaillut sitä yhtä ogrea, mutta se ei nyt tässä tilanteessa enää validi taktinen valinta. Vahinkoja saa. Voi sinua. Tuhmeliinit. Voi teitä tuhmeliinejä. Tästä tulee vähän mieleen se State of Decayn se Plague Heart. Joo. Se pitää tuhota niitä sydämiä, jotka yrittää niitä Plague Zombeja. Meillä oli kyllä hauskoja hetkiä sen siinä pelissä. Hauskoja lainausmerkillä. Niin. Violators will be shot. Hordeedista. Joku iso ollut. Siitähän on se siellä. Toi on muuten vitu iso. Räjähtävä. Se on vähän tommonen pikkasen lihaksikkaampi kuin mitä tommoset räjähtävät zombit yleensä. Yleensä ne on semmosia paksuja ukkoja. Jos sillä oli vaan vatsa vähän. Tähän tollakin massaa, mutta se oli ehkä niinku enemmän semmonen niinku voimanostajafysiikka. Koska näissä ambulansseissa mitä luutettavaa. Täällä on ammuksia aika kivasti. Thought I'd seen it all. We'll have time for all the jabbering and analysis you want when we get back to Fort Hope. Which given current events, I say sooner is better than later. Need to reload. Täällä on first aid. Semmonen kelpaa, koska zombi puraisi. Hyvä, että Katja rupes heilaamaan. Raatiso. Tarkkuuskiväärillä tohon punaiseen, niin se on aika selkeä. This door is alarmed. Oletko? Jaha. Mites Ramilla toi lukutaito? Ei mä... Onko tullut harjoiteltua? En mä oo huomannut. En huomannut tekstiä. Joo, siinä oli semmonen kyltti, että this door is alarmed. Se meni siinä. Mulla on vähän siisti asen nyt. Ranch rifle, missä on eotekki päällä. Sniperi, jos on 10 lipas. Aina pitää leveillä, kun löytää rahaa. Hei, mä voin avata tän oven tuutti. Ai, sulla on semmonen. Luutti aika. Jaa, täälläkin on tommonen first aid. Käsikranaatti myöskin löytyi. I'll take that.
Wolverine kynnet tois tarjolla. No niin. Mistä tulee? Luulet noto oven takana, jos olisi pakko arvat. Takaa, selustasta. On se vittu seinälle, vittu Spider-Man. Haista paska Spider-Man. Takaa tulee iso. Oi. Tää tarkkuuskivääri on aika kiva, oho. Barbecue. Otetaanko, että rasvapalo sammuu? Joo, mikä ette. Täällä on jotain kivaa. High penetration ammo. Armor piercing ammo. Täällähän näitä ois. Ottakee parhaat päältä. Mulla on aika swagi tää mun tarkkuuskivääri on valmiiksi. Henry ukossa ei oo niinku melkein yhtään verta. No kaikki muut ollaan niinku ihan roiskeissa. Iso! Onko tää reilua, kun syyn vähän vaan? siellä on. Osu kattoon onneksi. Tää on vetänyt vähän steroideja täältä. Lepää. Liver Kingin viimeinen muoto. Kai sitten. Tää on konekivääri muuten, jos joku haluaa. Mulla on. Mulla vois... No joo. Haluut sä arkiset? No, ihan sama. Haluut sä... Oi! Hienosti lentää. Joo, se tais räjähtää. Edestä tulee. Attachmentit ei siis selviä. Mulle sinänsä kelpaisi joku sarja tuli ja se, kun toi mun sidearmi defaulttina on se katkaistu haalikko. Tuntuu vähän turhan päiväiseltä pitää kahta semmoista hitaampaa. Laatikko vasemmalle, jos joku haluaa. Oh shit! Glock 23 löytyy vajasta. Sarja tuli kukkiin, jos haluaa. Perunakellarissa oli taas vähän kössimpi kaveri. Reflex-saitti mun luona, jos haluatte... Enksi, ota reflex-saitti tosta sun AK. Mulla on. Kompensaattori löytyy kans. Tässä... Käytä sitä... Tai suppressori siis. Ei mitään avistusta, mikä se on PC:llä, mutta se... Markkerityökalu. Tehdään nää Pills Here huudahdukset. Pills Here. Safe roomi vaan sitten. Card activator. Tää näyttää ei... Kaks jo näitä rousing speecheja. Joo. Jaa, ollaan niinku motivoituneita näitä. Katja näyttää... Mä en tiedä mikä leffa toi on.
mulla on ihan hyvä yhdistelmä tää DM. Käytännössä DMR. Onko se niinku sarja tuli? Ei, se on semi. Siis se on Ranch Rifle, eli toi no, mikä se nyt taas olikaan, Mini 14. Mutta siinä on EOTech päällä ja tota, noin kompensaattori ja isompi lipas. Niin se on käytännössä DMR, että pääsee niinku leikkimään Mogadishun taistelua.